oli Flor. Eli suomen aktiivilattia. Aktiivilattia. Älylattia. Siellä on joku semmonen videotykki. Semmonen vähän kuin semmonen pleikka tavallaan. Niin siinä on Xbox ja sitten siinä on videotykki vähän niinku luokassa on siinä taulussa videotykki. Ja sitten se heijastaa tohon ne kaikki pelit. No, se on Active Floor ja sillä voi pelata kaikki pelejä niin kuin hauskalla tavalla voi oppia kanssa. Englantia, matematiikkaa. Äikkää, ympää. Kaikki mitä koulussa. Esim. Just siinä voi olla maanvalloitusta silleen, että täytyy vastata johonkin laskuun ja sit jos saa oikeesti, että sä valloitat sen siitä. Saa tehdä jotain erilaista välillä. No, mun mielestähän nyt kirjat on paljon kivemmat, mut aika monihan tästä tykkää. Siinä on yksi keino lisätä sitä toiminnallisuutta ja pelillisyyttä oikeastaan no melkein missä vaan opittavassa aiheessa. Oppilaat saadaan aktiiviseksi myöskin liikkumaan, ei istuta pelkästään paikoillaan, vaan he toimii todella. Totta kai Vantaa on nyt kehityksen kärjessä, me ollaan ylpeitä siitä ja me ollaan innolla mukana.